Tiesitkö, että Sokeain lasten tuki ry järjestää lomia ja tapahtumia ja näkömonivammaisten lasten perheille? Nyt saat kuulla, millaisia lomia oli vuonna 2023. Talvella lasketeltiin ainakin Ellivuoressa ja pikkusyötteellä. Hurjapäät pääsivät rinteeseen taitavan oppaan kanssa. Rauhallisempaa menoa oli tarjolla musiikki- ja tanssitapahtumassa Iiriskeskuksessa. Vaikka kyllä sielläkin näytti vauhtia ja riemua olleen. Talvella voidaan pilkkiä. Lomilla on usein mahdollisuus päästä kokeilemaan jotain uutta ja jännää. Milloin sinä olet viimeksi päässyt syöttämään poroja? Lomilla pyritään huomioimaan kaikkien yksilölliset tarpeet ja soveltamaan toimintaa niin, että kaikki pystyvät osallistumaan ohjelmaan. Jotkut kiipeävät korkealle tunturin huipulle. Toiset hurjapäät tulevat vauhdilla mäkeä alas. Kaikille löytyy sopivat sukset tai apuvälineet, niin että vauhdin huumaa saa kokea jokainen halukas. Pidätkö kissoista, koirista, hevosista tai pupuista? Lomilla voit päästä halutessasi ratsastamaan, olitpa sitten kokenut konkarin ratsastaja tai vasta aloittelija. Sokeain lasten tuki ry:n lomilla perheet viettävät aikaa yhdessä. Aikaa jää myös eläinten hoitamiseen ja hellimiseen. Toisinaan lomalla hankitaan ruokaa pöytään ihan omatoimisesti. Kesällä kannattaa onkin pakata mökkilomalle tai purjehdukselle mukaan. Lomilla ei ole kiire. Jos sinua kiinnostaisi kokeilla matkapurjehdusta, on sekin meidän lomalla mahdollista. Aikaa jää myös tarinointiin ja jutusteluun tai ihan vaan oleiluun auringossa. Saaristo on upea kohde. Kesän lomilla uidaan luonnon vesissä, järvessä, meressä tai vaikka Lemmenjoella. Yhdistyksen perinteikkäällä lomalla Lemmenjoella pääsee vaikka vaskoamaan kultaa. Jos löydät kultahippuja, saat ne mukaan muistoksi. Työssä olevaa opaskoiraa ei saa häiritä, mutta koiramaisella lomalla sai kokeilla, miltä tuntuu kulkea koiran opastuksessa. Koiramaisessa viikonlopussa saat ohjausta koiran kanssa toimimiseen ja kuulla, mitä kaverikoira tarkoittaa. Sokeain lasten tuen lomilla on mukana aina vain 2 perhettä. Koko perhe saa uusia kokemuksia ja muistoja, joita on sitten kiva muistella myöhemmin. Ja vuoden viimeisellä lomalla päästiin tapaamaan ihan oikeaa joulupukkia. Uskotko sitä? Millainen olisi sinun unelmien lomasi? Ole yhteydessä Sokeain lasten tukeen, niin unelmasi voi toteutua.